Hänen kotikaupungissaan San Miguelissä Tucumanissa ei ole edes tällaista amatöörinyrkkeilyosiota, vaan jos haluat nyrkkeillä, niin lähdet heti ammattilaiseksi. Ja veikkaanpa, että hänellä ei amatöörimatseja juuri lainkaan ollut. Joo, ei ainakaan tekniikkaa harjoitellut kovin paljon, että sen näkee kaikesta otteesta. Ja mä vähän hämmästelen hänen rekordiaan, mutta tosiasia on siellä, että siellä ei ole ainuttakaan oikein voittava nyrkkeily. Tämä Argentiinassa on suht korkea taso, ainakin parhaiten kanssa, ja sitten on niiden takana ei tällaisia, kun kiertelee ja hakee voittoja. Hänellähän on tehty ihan selvästi, niin sellaisia vastustajia. Tehty lista, joo, että hänellä on semmoisia vastustajia, muun muassa kuin Jorge Daniel Rivero, 0 voittoa, 16 tappioa ja niin edelleen, eli tämän kaltaisia herroja. Tämä Matoros on kohdannut, ei missään nimessä maailmanluokan nyrkkeilijä, mutta toisaalta sitten Asikainen taas uuden tilanteen edessä. Sarja on ylempi ja tappioottelun jälkeen palataan kehän kuuseraseksi. Kamppailu on suunniteltu, niin ei tänne tietysti mitään Mikkel Kessleriä pidä edes tuoda, vaan nyt on taas maltilla rakennettava. Tätähän tämä nyrkkeilijän ura on, eli voittoja ja tappioita kun tulee, niin sitten tehdään suunnitelmat ja mitä parempi ottelija on, niin sitten suunnitelmat ovat tuollaisia pitkän tähtäimen ajatuksia, kuten valmentaja manageri Pekka Mäki Aminin tapauksessa Aminin kanssa on nyt tehnyt, että katsotaan 3 hyvää matsia ja sitten seurataan piste, missä ollaan ja katsotaan, että lähdetäänkö Euroopan suurin kehiin. Nyt oikaisee Amin tuon oikean, Matoras liikkuu alta pois. Ja siinä suht pahan näköisesti tulee tuolta köysistä eteenpäin. Toivotaan, että ei silmäkulmaan kolahda tuo Matorasin otsa. Nyt lyödään ristiin suht ronski näköisesti. Ja kyllähän toi tilanne kertoo siitä, että ei Aminilla mitään semmoista turhaa varovaisuutta ole, vaan uskaltaa mennä noihin tilanteisiin. Eli ne möröt noista tyrmäystappioista, niin ne näyttää ainakin ton tilanteen perusteella olevan eiliset eren tapauksia. Joo, kyllä hän on erittäin hyvässä kunnossa, silmätarkkana ja kaikkia. Vastustaja nyt ei tietysti kovin korkeatasoinen, että helppo näyttää hyvältä, mutta isku lähtee terävästi, silmä on kohdallaan. Ja nyt taas. Ja sitkeästi argentinalainen Matoras taistelee ja nyt voitelee ristiin. Ja kuten Ripa sanoi, niin Matoras käytännössä tekee noita aloittelijavirheitä, kun lähtee itse lyömään, niin nostaa leuan pystyyn. Ja ne on sellaisia paikkoja, missä Amini on ollut hyvä. Eli silloin, kun lyödään ristiin ja vastustaja, kun tekee virheitä, niin hän omalla käsinopeudellaan pääsee aika hyvin oikaisemaan. Ja Aminihan on tästä kaksikosta lähestulkoon 10 senttiä pitempi. No, ei nyt liioitella sen, että Aminin mittoista 80 hänellä pituutta ja Matorasilla 173, mutta selkeästi itempi, ulottuvampi ja kaikella tavalla kokeneempi kuin tämänkertainen vastustaja Daria Matoras. Ja joo, nyt osuu oikein. Ja mä jotenkin kuvittelisin, että Asikaiselle olisi aika helppo työ, jos hän päättävästi haluaisi, mutta hän haluaa myös nyrkkeillä pikkusen kokemusta taas tässä pitkä tauon jälkeen, ja se on ihan viisasta niin nyrkkeillä joku erä, vaikka olisi ehkä mahdollisuus keskeyttää ottelukin, niin tällaisen paluulla nauttii kehässä olemisesta, väistää helposti vastustaa niskut ja painostaa ja hakee ratkaisua myöhemmin. Ja mikä tärkeintä tietysti Aminilla, niin pitää saada tälle keväälle hyvä voitto. Sitten alkaa kesäkausi, pieni lomailu, peruskuntokausi ja syksyllä sitä kuuluisaa uutta matoa koukkuu ja sitten lähdetään todella suunnittelemaan, mitä tulee tapahtumaan. Se tietysti olisi katastrofi, jos jollain tavalla Dario Matoras tänään ottelun voittaisi. No olisi ilmeen, muuten se olisi aikamoinen katastrofi, vaikkakin hänen listansa on tappioton ja 2 viimeistä ottelua on päättynyt Matorosin tyrmäysvoittoihin melkein heti ottelun alussa. Mutta vastustajien lista on ollut 0-1-0, eli 0-4-0, eli 0 voittoa, 4 tappioa ja 0 ratkaisua. Pekka antoi ohjeet tuttuun malliin, kuten niin monta kertaa aikaisemmin. 2 erää takana, ottelun 3. lähtee liikkeelle ja
Aminilla siis kokemusta tietysti noista 12 eräistä pitkistä matseista, joten 6 erää takuu varmasti on sellainen matka, jonka hänen kuntonsa kestää ja tarvittaessa, vaikka kuinka paljon argentinalainen Matoras haluaa kiristää ruuvia ja lisätä vauhtia, niin tuossa tahdissa ja vauhdissa Asikainen pysyy mukana. Nyt vasen oikea, sen jälkeen liikkuu alta pois, Matoras koittaa oikealla kontrata ja siitä rennosti vasemmalla Asikainen hakee koko ajan etäisyyttä. Ja omalla tavalla on mun mielestä aika kiva katsoa Amini, että vaikka on tällaiset paineet, kotiyleisö, paluottelu, niin ei silti ole sellaista väkinäistä tyrmäämisen hakemista, vaan maltilla nyrkkeilee siististi ja nätisti ja on idea tuossa työskentelyssä. Kokenut ammattimies, torjunnat onnistuu ihan täydellisesti, väistöt onnistuu, iskut melkein aina osuu ja hän nyt lähtee vähän kiristämään ruuvia, eli tästä se tapahtuu aika pian se ottelun päättyminen. Mutta hyvän näköistä nyrkkeilyä Asikaisella. Kaikki käsitorjunnat onnistuu helposti, väistöt johtaa ottelua ja kuljettaa Matorasia haluamallaan tavalla. Eli ihan erinomaista esitystä Amin Asikainen taas kerran meille esittää. Matoras nostaa leukansa ja oikein hirvittää, kun Asikaisen oikein läpsähtää tuohon silloin, kun Matoras lyö omaa oikeutensa ja leuka pystyssä, niin voi tulla ikävä laite. Ja nyt idihuudot raikuvat Kirkkonummen varopuuden areenalla. Tapa täysi areenaan tuli katsomaan omaa mestariansa ja hänen paluotteluaan. Ylempi keskisarja Dario Armando Matoras on vastassa vaan reilu minuutti jäljellä. Tukijatuomarina Ansi Peräjoki katsoo, että homma menee taiteen sääntöjen mukaan. Ja nyt hän argentinalainen alkaa jo sitten vähän sitomaan ja tekemään kaikkea sellaisia koiruuksia, millä koittaa vaan tappaa aikaa ja selvitä mahdollisimman pitkään tässä ottelussa. Kaukoitaisuudelle hänen avunsa ei riitä. No ei oikeastaan tuossa lähelläkään. Eli jos olisi Matorasin valmentaja, niin vaikea on antaa ohjeita, kun jää ja häviää jokaisella osa-alueella. Joo, kyllä tässä on eritasoiset miehet nyrkkeilee. Ja mä oon oikein iloinen Asikaisen tällaisesta varmuudesta ja torjunnat nimenomaan helposti pystyy poimimaan kaikki Matorasin iskut, vaikka Matoras ei nyt lyö ihan kaikista puhtaimmin eikä teknisemmin, eli nyt on yleensä hirveän vaikea torjua sellaisia läppäsyjä ja läppiä, kuten tai nähden, että millä Asikainen panee täytäväisyys. Nyt on selvästi kiristymistä. Ja nyt on vähän jo semmoista läpilyömisen meininkiä, ei lähteä hakemaan kovia iskuja. Amin päättää, että nyt lähdetään tekemään töitä hartiavoimin. Ja kummin kumahtaa 3 erää takana. Dario Armando Matoras selviää jälleen 1 erän pisteytyksissä. Ei tähän mennessä tietysti ole mitään epäselvyyttä. Kaikki erät ovat menneet Amin Asikaisen nimiin. 10-9. Ensimmäisessä erässä tuli se yksi kova töötti, mutta sen jälkeen tuollaiset elämään suuremmat osumat on antanut odottaa itseään. Eli jollain tavalla niin erikoinen tyyli tällä Matorasilla on, että aika paljon Aminikin on lyönyt ohi ja menee tuonne hartioihin ja isä vähän jota suuntaan. Kyllä. Aminin isä on elää kaikella koko sielulla totta kai mukana.